Terveyden ja hyvinvoinnin laitos jakaa vuosittain kansanterveyspalkinnon terveyssektorin ulkopuoliselle organisaatiolle tai henkilölle, joka on toiminnallaan merkittävästi edistänyt suomalaisten kansanterveyttä. Tänä vuonna laitos on päättänyt myöntää kansanterveyspalkinnon koulutetut kokemusasiantuntijat ry:lle kokemusasiantuntijatoiminnan edistämisestä ja kehittämisestä. Kokemusasiantuntijat ovat henkilöitä, joilla on omakohtaista kokemusta mielenterveys- ja päihdeongelmista, joko niistä itse kärsivänä, niistä toipuneena, palveluita käyttäneenä, omaisena tai läheisenä. Kokemusasiantuntijuuden merkitystä kuvastaa se, että kokemusasiantuntijatoiminnan kehittäminen ja hyödyntäminen on mainittu hallitusohjelmassa. Se sisältyy lisäksi hallitusohjelman palvelut asiakaslähteisiksi kärkihankkeeseen. Kokemusasiantuntijatoiminta on Suomessa uudehko toimintamalli. Vuonna 2012 perustettu koulutetut kokemusasiantuntijat ry on ainoa valtakunnallinen alan yhdistys ja näin toiminnan edelläkävijä. Yhdistys toimii mielenterveys- ja päihdekuntoutujiin ja vammaisiin kohdistuvien ennakkoluulojen murtajana. Se tekee kokemusasiantuntijatyötä tunnetuksi ja tukee mielenterveys-, päihde- ja vammaispalvelujen kehittämistä koko Suomessa. Yhdistys ylläpitää kokemusasiantuntijarekisteriä ja välittää kokemusasiantuntijoita erilaisiin tehtäviin ja hankkeisiin. Merkittävä osa yhdistyksen työtä on erilaisten tiedotustapahtumien, seminaarien ja kurssien järjestäminen. Haluamme palkita koulutetut kokemusasiantuntijat ry:n sen tekemästä merkittävästä työstä ja pyydän varapuheenjohtaja Mikael Söderströmiä vastaanottamaan palkinnon. Onneksi alkaa. Ja tässä on siihen kuuluva. Olkaa hyvä. Joo, hyvää huomenta kaikille. Olen siis Mikael Söderström, kokemusasiantuntija, ja tuohon edelliseen puheenvuoron liittyen niin masennustaustainen siitä toipunut, ja näillä mentyjä tutulta kuulosti. Olen myös kokoa koulutetut kokemusasiantuntijat ry:n varapuheenjohtaja tällä hetkellä. Suuret kiitokset koko ry:n puolesta Terveyden ja hyvinvointilaitoksen meille myöntämästä vuoden 2015 kansanterveyspalkinnosta. Ja erityisen suuret kiitokset siitä, että kokemusasiantuntijuus ja kokemusasiantuntijatoiminta kaikessa moninaisuudessaan tämän tunnustuksen saa. Kokemusasiantuntijuus ei sinänsä ole mikään uusi asia. Läpi historian on tarinoiden kautta välitetty kokemuksia, ymmärrystä ja tietoa eteenpäin. Tarina on ihmisen luonnollinen tapa hahmottaa todellisuutta, omaa eloa ja oloa siinä. Kokemus asuu tarinassa ja tarina kokemuksessa. Ja tähän elämän taustakankaaseen asettuu myös kokemusasiantuntijuus. Kaikkihan tiedämme, että elämänkulkuun kuuluu myös vaikeita ja raskaita vaiheita. Ihminen sairastuu tai elämä näyttää muuten vain nurjan puolensa. Aina ei jaksa, aina ei pysty, aina ei osaa. Onneksi meillä on halu ja kyky pyrkiä auttamaan lähimmäistä, joka on elämässä vaikeassa tilanteessa.
Näinhän me olemme aina tehneet. Autamme kanssa ihmistä, kun on hätä, kriisi tai muuten vaikea. Ja varsinkin, jos olen kokenut jotain samaa, voin oikeasti myös jakaa, liittyä ja liikkua samassa maisemassa. Osaltani auttaa sitä toista, kulkea vierellä, antaa toivoa. Toivoa siitä, että kaikesta voi selviytyä. Tai että sen hankalan kanssa voi elää. Toisaalta tiede, tutkimus, koulutus, ammattiosaaminen ja erilaiset auttamisjärjestelmät ovat tämän auttamisen halun ja kyvyn yhteiskunnallisia ilmentymiä. Ilman näitä voisimme huonosti. Meillä on valtavasti tietoa, taitoa, kokemusta ja ymmärrystä auttaa ihmistä. Moni ihminen onkin saanut juuri sen avun, mitä on tarvinnut, ja hyvä niin. Mutta samaan aikaan on ihmisiä, joita ei ole kohdattu, kuunneltu tai otettu huomioon muuten kuin potilaina, asiakkaina, objekteina, auttamisen kohteena. Ihmisiä, joiden kokemus on, että heitä on heitelty luukulta toiselle, että kukaan ei ota kokonaisvastuuta ja että kaikki tapahtuu kulloisenkin palvelun organisaation ehdolla, ei ihmisen itsensä. Näitä tarinoita olen valitettavasti saanut kuulla lukemattomia ja toinen toistaan karumpia. Kokemusasiantuntijuus ja kokemusasiantuntijoiden kokemukset antavat kuitenkin mahdollisuuden tehdä näkyväksi tätä kuun pimeää puolta, mutta myös vahvistaa sitä, mikä eri palveluissa toimii ja mikä on hyvin. Onneksi eri puolilla Suomea on jo oivallettu kokemusasiantuntijuuden mahdollisuudet sosiaali- ja terveyspalveluiden kehittämisessä. Ja kokemusasiantuntijuuden myötä on yhteiskunnalliseenkin keskusteluun noussut asiakkaan, potilaan, itse asiassa meidän kaikkien, osallisuuden, kuulluksi tulemisen ja todellisen tasavertaisen kohtaamisen teemat. Näiden teemojen puolesta puhujana Koko ry aikoo jatkossa toimia entistäkin voimallisemmin. Tähän meitä vähintäänkin velvoittaa meille ja kokemusasiantuntijuudelle tänään myönnetty kansanterveyspalkinto. Kiitos ja hyvää joulun odotusta.